Ubik-sovellus käynnistyy vain tuosta sormella napsauttamalla ja meillä on tässä Ubikin niin sanottu päänäkymä ja tästä me päästään nopeasti pelaamaan itse peliä ja tämä peli koostuu albumeista ja tämän pelin mukana tulee kolme albumia, jotka on ilmaisia, eli pelihän on ilmainen ladattaessa tuolta Applen App Storesta. Ja sen lisäksi me ollaan tuotettu joukko erilaisia musiikkia. Täällä on sitten monennäköistä musiikkia, on elokuvamusaa, on latinalaisia rytmejä, euroviisuja, pop-hittejä, orkesterisovituksia, operaa, jatsia, rakkauslauluja ja niin edelleen. Ja täältä sitten pelaaja valitsee mieleisensä ja voisin oikeastaan näyttää, että mistä tässä on kysymys siten, että täällä ylhäältä me valitaan kaksi pelimuotoa. Quiz on se, josta puhuin tuossa alussa, eli pitää arvata, mikä kappale on ja sitä lähdetään pelaamaan tällä tavalla. Valitaan lasten lauluja ja valitaan ensimmäinen kappale lasten lauluista. Ja peli alkaa siten, että sormi viedään vasempaa ylänurkkaa ja myötäpäivään pyöritetään ja heti kun tuntuu siltä, että arvaa mikä tämä kappale on, niin painan keskellä olevaa painiketta ja katsotaanpa kuinka tämä löytyy. No nyt tuntuu jo niin tutulta, että on valmis arvaamaan. A. Jaakko Kulta. B. Numerot. C. Tuiki Tuiki Tähtönen. No sehän se on. Oikein. Ja sen pohjalta, että kuinka monta laattaa käytiin ja kuinka paljon käytin aikaa, peli antaa siitä sitten pisteet. Ja tässä ansaitsin yhden tähden ja voin sitten edetä pelissä. Toinen pelimuoto tulee hyvin esitellyksi, kun painetaan tästä replay, eli me siirrytään niin sanotusti talent-moodiin. Eli nyt kun tämä kappale on tämän pelin avulla löytynyt, niin mitä sillä voi tehdä? No voi tietysti yrittää soittaa sen kappaleen niin hyvin kuin kykenee ja katsotaan miten tämä onnistuu. No niin, se antoi mulle palkinnoksi lausunnon täydellistä, mutta että tarkkaavainen katsoja kyllä huomasi, että siellä jossain kohtaa vähän nuotit oikasin ja me nähdäänkin täällä tämmöinen niin kuin käyrä siitä, joka arvioi, että kuinka tämä rytmisesti onnistui. Ja siellä on ne kaksi huonoa nuottia, kun mä oikasin mutkat ja jätin puolinuotit soitin puolinuotit neljäsosina. Tämä peli sen arvioi, mutta kokonaissuoritusta piti niin hyvänä, että antoi kolme tähteä. Tässä yhteydessä sitten muita ominaisuuksia, mitä pelissä on, niin me voidaan myöskin jakaa näitä suorituksia. Eli käytännössä meillä on mahdollisuus jakaa tämä äsken tehty soittosuoritus kavereiden kesken, läheisille, perheenjäsenille, sähköpostitse, he saavat linkin oman sähköpostiinsa ja millä tahansa päätelaitteilla he pääsevät niin kuin katsomaan sen. Ei tarvitse olla iPadin omistaja tai iPhonein omistaja. Toinen tapa on sitten jakaa myöskin näitä suorituksia Facebookissa, eli voi lähettää sitten kavereille arvattavaksi, että mikä biisi tämä on ja he saavat samanlaisen haasteen kuin tässä äsken oli, että neljästä saa valita ja sitten sen pohjalta katsoa, että kuka tunnistaa kappaleet.